Jeg skal ikke gi meg om bak på jeg gjelder etkos venner med sin frog. Froggy Froo, me ollaan täällä kuussa. Always carry your space helmet. Missä teidän helmettinne on? No? Ei kai siinä. Pum! Bye bye boys! Älkää räjäytelkö mun autoja. Mä näin äsken tuo räjähti jotain. Sori, olen pahoillani, että teille kävi näin. Te poksadatte kuin ilmapallot, ja tuossa on joku todella lumoavan näköinen masiina, mutta tää on joku mini pieni raketti. Aika cute. Nyt olisi operationina tutkia tätä kuuta. Oho, yksi auto räjähti. Aika paha. Kuun tutkiminen olisi sitten niinku operationina. Mennään tonne ylös. Ja mitä täällä on? Hei boys! Toi yksi tipahti äsken. Mä näin kun sä leijuit. Mitäs te teette täällä? Ootteks te elossa? Näytätte vähän zombeilta. Tein kun vaan tuijotteette täällä maailmaa ja maailman ihmeitä ja mä ajan teidän päälle. Sori! Mä itse jäippäsen, mä menen tutkimaan kuuta, koska viimeksi me päästiin tänne kuuhun. Joten nyt operationina olisi tutkia tää kuu, jos täällä on jotain kivoja salareita, jotain outoja juttuja tai tälleen. Ja tulee ainakin jotain laaseria, mennään sinne pian, mutta ekana mennään tutkimaan tota patsasta. Me ollaan nyt täällä ylhäällä. Susi käsi, mä katsoin mikä luola tossa on, mutta täällä on tällainen superiso sammakkopatsas tosiaan. Täällä ei ole mitään interesting, voidaanko me kiivetä sitä pitkin? Ei näyttäisi siltä. Ei sitä pitkin, ei voi kiivetä. Ahaa, täällä on tippunut satelliitti. Täällä on tosi paljon asioita ilmeisesti, on tosi iso paikka. Täällä on paljon tutkittavaa. Hello, I'm here. Aja eteenpäin autoa, älä mene taaksepäin. Ei täällä on joku tällainen, voiks mä... Hello! Siellä on kamera. Voinko mä mennä tyyli hakemaan sen kameran, koska siellä kamerassa on varmaan jotain siistiä. Näin niinku ajattelin, että siellä olisi kaikki järjen mukaan. No niin, mä oon nyt kamera! Enkä pelkää käyttää sitä! Okei, mä pelkään käyttää sitä. Täällä on myös pallo. Hetkonen. Aha, tähän on piirretty joku tollanenkin. Mitenkö mä ajattelin, että päästä täältä ulos? Hoplaa! Entä onks täällä jotain? Ei, ilmalukko on kiinni. Hei, siellä on ase, by the way, tuo ylhäällä. Miksi täällä voi ottaa aseita? Meinaaks täällä sitä, että täällä on jotain, mitä mä voin ampua? This not good, yeah. This not good. Okei, mä en voi ajaa aseen kanssa. Mä en tiedä, mikä siinäkin on, että miksi mä en voi ajaa aseen kanssa. Mutta no, se on nyt siinä. Jos mä tarvitsen sitä, niin mä tuun hakeen sen. Helppo nakki. Hui! Bumba bambue! Eli mennään nyt ekana katsomaan tätä mystistä. Tässä on tämä, mikä tän idea on. Ei mitään hajua. Sitten tuolla on toi ihme laserjuttu, joka mua kiinnostaa tosi paljon. Mut samalla mua kiinnostaa tää juttu. Se sanoi jostain aidasta, että se on päällä ja se on tappava ja näin. No toi ei se aita vielä ole. Mut tuoltakin saa aseen. Okei. No mennään katsomaan näitä punaisia viivoja nyt ihan ekana, että mitä tapahtuu, jos mä menen punaisen viivan luokse? Tappaako se mut? Vai miksi tekee tommosen aidan tohon? Onko siellä toisella puolella jotain ilkeää tai pahaa tai silleen? Hello, mä oon täällä! Mikä toi on? Huh! Oh my! Täällä on jotain matoja! Aika cute! Niitä on paljon! Ne on söpöjä! Ne hyökkää mun kimppuun, kun mä oon täällä reunalla! Kauheaa! Tuolla on feikkimaa, eli jos mä menen tonne, niin mä kuolen tai tipahdan kuusta pois! Nää madot yrittää työntää mut tyhjyyteen! Nope! Te ootte vähän niinku haikaloja näin, by the way! Te ootte niinku tommosia... Mä en oikein tiedä, miten se sanoisi, tommosia yökätyksiä! Disgusting! Sieltä tulee iso lauma niitä mun perässäni. Huhohohoho. Mä menen tonne. Oho, lentäviä matoja! Ne oikeesti lentää. Uii, aika fly, like a butterfly. Hei hei, söpölin, totta itse asiassa aika söpön näköisiä. Uii, kattokaa tätä tempoa. Kyllä mäkin osaan lentää. Nyt ei oo kivaa. Huu, minun pääni oli vaakalaudalla. Mikäs tämä laaseri on?
kuka se ikinä onkaan syö ketään, niin mua kiusaa Mato Boys. Sit ne on vähän niinku mamelukkikaloja. Mikäs toi laaseri on? Se on satelliitti, joka ampuu laaseria. Okei. Mulla on vähän semmonen, että tähän sopisi semmonen balettikappale taustalle, kun nää hyppii mun ympäri. Sellainen oikein semmonen klassinen musiikki, kun ne hyppii tuon taustalle. Delfiini konsana. Entäs mä ajan tästä laserista? What is gonna happen? Ajetaan tästä. Okei, this not good, tämä ei ole tosiaankaan good. Metsi tuli nyt foodia. This not good, bye. Madot, metsi. Tuolla jotain. No on jännän näköisiä, onko niitä pitkin voisi hyppiä jotenkin? Oh my, Madot is coming, this not good, täällä on paljon matoja, jotka yrittää hiitata metsin. Please, älkää syökö mua. Miten pitkälle te oikein seuraatte mua? Vissi aika pitkälle, mitä? Mä voin. Siihen tuli A. Madot, miksi teihin tulee A? Eli mä voin kräpätä teidät. Ei, no, sammakkoylilaidan. Metsi konnaat, ei. This not nice. Metsi rippandeeras. Oh no. Jäiköhän ne madot nyt tonne, kun miettii sitä, että... Taas mä oon täällä. Kuka kehtaa laittaa tämän oven kiinni? Bum! Mulla ei yhtäkään autoa täällä. No, mä joudun juoksemaan takaisin ylös. Mä oon mietin noita tuolla maapallolla. Näyttää siltä, että joku olisi purassu sitä, koska tuossa on varjo, mutta... No näyttää vähän siltä, että niitä pitkin voisi kiipeille. Tää niinku kaatuu, kun mä juoksen tätä mäkeä ylös. Onks mä kaikki okei, Froggy Froo? Voitko niinku nousta ylös tai jotain? No älä sitten nouse ylös. Leiki kuollutta. Mennään sitten Peerun vaimalla ylös, kun sä et muuten pääse ylös. Okei, eli mitenkäs me päästäis tonne? Onko tässä mitään keinoa, millä me päästäis? Onko täällä mikään muun näköisiä hirviöitä kuin vaan noita matoja? Täällä on jotain interesting. Hetkön, tää on joku tällainen pallo. Cool. Ei täällä tällainen pallo. Mitä nää on niinku? Did not good, täällä on matoja! Meitsi lentää! Satelliitti päälle, pum! Täällä on turvallista, toi on vissi trampoliini, mä en huomannut sitä tossa aiemmin. Muuta kuin että, me päästään trampoliineja pitkin ylemmäs, okei. Siellä olisi kivan näköinen pallo, mutta ennen sitä... Meillä on tutkimusta... Missä satelliitti on? Ai, se on siinä! Noi, täällä on joku piknikpöytä. Aika romanttista itse asiassa. Siellä on ruusut ja kaikki. Oi. Kuka on ollut näin romanttinen? Ruusuillallinen. Kyllä mullekin kelleepaas, mutta en mä halua kyllä kuuhun romanttiselle illalliselle. Et siinä on niinku se pieni juttu, että en nyt ihan niin kraisse ole. Sitten seuraavana varmaan toi pömpeli. Kyllä tämä hyvin menee. Ja näitte sitten tuon, mä tein se pikkusen hidastetun voltin äsken. Tarttee enemmän vauhtia. Pum! Oho, mitä tapahtui? Mä en vieläkään pääse, mun vauhdit ei riitä. This is not nice. Miksi mä en enää pääse ylemmäs? Sitä mä en niinku tajua. Mitä tässä menee vikaan? Miksei tämä pääse ylemmäs enää? Come on, dude! Mä näin, tuo sisällä on jotain. Mä en vain pääse erää tämän ylemmäksi. Mä en vaan oikeesti pääse enää noin ylös kuin tuo oli. Mitä ihmettää, miksi mä pääse? Joo, no sanotaanko suoraan, että aivan sama. Mä en enää pääse, mä oon varmaan joku 20-50 kertaa mennään hakemaan toi kupla ja mennään tekemään jotain. Tämä kupla täältä näin. Ja mä oon elossa! Huihii!
Miten tänne pääsee? Miten tuonne kuplaan pääsee? Mä luulen, että se on helppo nakki. No se ei ole helppo nakki, voin sanoa sen. Ui, mutta nitään täällä. Hei, mä otin äsken madosta kiinni. Mä en niinku oikeesti pääse toi rikolassa. Mä luulen, että toi rikolan sisään pääseminen on niinku semmonen easy biisi, että sä niinku vaan meet sinne ja sit sä niinku vaan meet sinne. Mä kuolin taas, mä oon siis suussa, oikein syvällä sen suussa ja mä en pääs sieltä enää pois. Ai, kuitteko te tota? Toi pallo, mä en ymmärrä miten se pääsee, pitäis tosta reiästä oikeesti muka päästä sinne. Ja toi ylös meneminen, voi sanoa suoraan, että se on vaikeampaa mitä uskois. Mä pääsin kolmannelle ja sit mä en päässyt enää ylemmäs. Mä en ymmärrä mikä se tuli, se tramppa ei enää pomputtanut mä vaikka pompin vaikka kuinka korkealle, mutta eiköhän tässä ole jonkun verran vähän kuututkimista. Tää oli ihan cool, ihan cooleja hirviöitä. Jos sitä voi sanoa hirviöksi, tuli vähän mieleen ne aikalat. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa se, mä teen näpälää. Sitten tuskana muistakaa painaa tilausnappulaa ja klikata nimimerkkiin. Näette, että nyt tulee uusia videoita ja muutenkin nimimerkkiä klikkaamalla. Te näette 1000+ pelivideota, joita mun kanavallani on, joten suosittelen klikkaamaan. Ja näissä merkeissä jatketaan ensi videolla. Moikka! Mitä?